Moikka Toni. Moikka. Me ollaan järven päässä, näin jännittävä paikka. Ja täältä löytyy Toni. Ja sä oot meillä ehdokkaana aluevaaleissa, mutta me tässä jotain juteltiin jo ihan siis muihin asioihin liittyen, mikä kiinnosti jotenkin kauheasti, kun sä kerroit sun ensimmäisestä tietokoneesta. Joo, tosiaan niin siis mä oon itse aloittanut datailun hyvin nuorena Spectra Video 318:lla. Meidän perheelle ei valitettavasti ollut rahaa 64:een. Ja sä oot tehnyt paljon erilaisia töitä tämän aiheen parissa, että teema on niin kuin äärimmäisen tuttu. Joo, siis kyllä tietokoneet ja piratismikin jossain välissä, mutta se on onneksi jo vanhentunut rikos. Ja nykypiraatithan toki niin kun eivät siinä mielessä ole merirosvoja. Niin, no joo, ei. Minkä takia sä oot liittynyt piraattipuolueeseen, tai koska sä oot tästä kuullut ensimmäisen kerran? No kyllä mä tästä on kuullut jo silloin, kun tätä piraattipuoluetta ja piraattiliisille, niin kuin, että on ollut noilla postituslistoilla, sähköpostilistoilla hyvin pitkään, mutta vasta 2019 sitten rupesin maksamaan ensimmäisen kerran jäsenmaksun. Mietin. Jäsenmaksun maksaminen on itse asiassa aika tärkeä teko tavallaan, vaikka se on meillä niin kuin jäsenille vapaaehtoinen. Niin se on kuitenkin se ainoa tuotto, millä me pystytään tavallaan tekemään asioita. Tai toki otamme vastaan myös lahjoituksia. Et niinku, aika pienillä pelimerkeillä me pelataan, mutta mä oon huomannut, että me saadaan silti aika paljon aikaiseksi. Onko sulla jotain sellaisia tavoitteita, niin että jos sä pääsisit niin kun aluevaltuustoon, että minkälaisia asioita sä haluaisit pitää mielessä siellä? No siis kyllä siinä varmaan sen kun palvelun tarjoamisessa niin pitäisi pystyä ottaa huomioon se niin kuin asukkaiden niin kuin mahdollisuus mahdollisimman kivuttomasti ja pienellä vaivalla, niin kuin että pystyisivät hoitamaan niitä asioita ja sillä tavalla, mikä niin kuin niille oikeasti toimii, ettei lähdetä tekemään semmoisia jotain valtavia esimerkiksi tietoenaton ratkaisuja, vaan että mennään niin kuin semmoisesta kevyemmin ja kun nimenomaan niille alueille saisi valtaa niin kuin soveltaa sitä niin kuin ratkaisua sen oman tarpeensa mukaan. Ai niin, että siinä niin kuin löytyisi enemmän semmoisia yksilöllisiä ratkaisuja kuitenkin vai? Niin siis, ja samalla tavalla siis kyllähän kunta tietää minkälaisia niiden niin kuin palveltavat on, että siinä mielessä niin tämmöistä pientä ja ketterää mieluummin kuin semmoista isoa monoliittia. Niin, jossain vaiheessa ainakin kerrottiin, että niin kuin sitten kun tulee alue, niin sitten siellä tavallaan kyetään nostaa ja kilpailuttaa isompia eriä, vaikka kaikkea tavaraa. Ja itse tälle apuvälineiden käyttäjänä tämä kuulostaa niin kuin kaameelta, että se yksilöllisyys saattaa siinä sitten kyllä kadota, niin sä oot niin kuin ilmeisesti havainnut tämän, että se saattaisikin olla ongelma. No siis totta kaihan se on. Siis aina kun tekee jotain isoa, niin siis kyllähän siinä pitää valitettavasti keskittyä aina sitten keskiarvoa, mutta siis se, että jos järjestelmä on hyvin suunniteltu, niin silloin siinä on enemmän varaa vaihtaa palikoita joustavasti, että niin ainakin näin niin ideologisesti tuolta lähtökohdalta. Niin. Mitä sä oot mieltä tästä hyvinvointialue-sanasta? Jaa, surkea. Mä haluaisin, että ne olis mieluummin maakuntia niin kuin ennenkin. Niin. Tai niin, kyllä. Joo, jotenkin vähän semmonen. Itestä se tuntuu vähän irvokkaalta, että jos siellä on pahoinvointia, niin sitten puhutaan hyvinvointialueesta jollain tapaa, että kaikilla ihmisillä ei vaan mene niin hyvin. Ei tosiaankaan. Niin, joo. Siinä on paljon ehkä tällaista, mikä meillä on, ehkä tulee täältä niin kuin yhdenvertaisuusteeman kautta. Että itse asiassa olisi ainakin kauhean kiva nähdä, että niin kuin palvelut olisi sille yhdenvertaisia. Luuletko sä, että tällä aluevaltuustolla kyetään nyt tuottaa sitten jotain semmoista parempaa yhdenvertaisuutta, kun siellä keskitytään ehkä enemmän sitten vaan näihin terveyspalveluihin. No ainakin siinä mielessä se on parempi, että siinä on niin kuin semmoinen sopivan kokoinen palanen, kun Suomi on kuitenkin iso maa ja ne on hirveän erilaisia alueita ja sitten just Helsinkikin on oma hyvinvointialueensa. Muistaakseni, jos se nyt ihan väärin muistaa. Kyllä, he voivat hyvin siellä. Niin, että siis ne tarpeet on niin valtavan paljon isommat, erilaiset eri alueilla. Että sinänsä jo se hajautus on joustava. Niin, aivan, kyllä. Onko sulla joku semmoinen henkilökohtainen vaaliteema tai asia, tai
onko sulle noussut jotain semmoisia meidän jostain yleisistä, mitä sä pitäisi siis arvostaa? Mä oon tämmöinen delegatiivinen demokratiatyyppi ollut aina. Mm. Että sit, sikäli kun sitä asiaa pystyy edistämään, realismi on toki, että aika vähän. Mutta siis sitä voi ehkä sitten jossain järjestelmäsuunnittelussa niin kun ujuttaa sinne sitä omaa ideologista näkemystänsä sitten. Niin ja siis mä oon itse kyllä ihan kokenut näin, että jos ei ole sitä ihmistä neuvottelupöydässä, joka tietää just jostain asiasta tai pitää jotain asiaa ja kantaa sitä, että pitää vaikka yksityisyyden suojasta kiinni, niin kyllä sekin unohtuu. Niin mun mielestä on tärkeää, että on aina edes yksi siinä neuvottelupöydässä pitämässä sitä asiaa niin kun, ja viemässä sitä eteenpäin. Joo, kyllä. Siis torjuntavoittokin on tietyllä tavalla ihan hyvä. Niin, kun musta tuntuu, että se äkki unohtuu kokonaan, niin siinä mielessä en näkisi ollenkaan tai vähättelisi tavallaan semmoista niin pienempää paikkaa määrää tai mitään sellaista siinä. Että... Ehdottomasti joo, siis kyllä olet ihan oikeassa, että siis se, että jos me saadaan sinne joku läpi, niin se on, sehän on ihan valtava hienoa. Niin, varmaan tässä on tietenkin tämä ehdokas hankinta on ollut niin kuin viime vaaleissakin aika haaste, ihan siis kaikilla puolueilla, että mitä sä luulet, että minkä takia ihmisiä ei kiinnosta vaalit tai äänestäminen? Että... No, en mä sano, että niitä ei kiinnosta, mutta ehkä ne, tai varsinkin tämä hyvinvointialue, niin muutenkin niin ne harva tietää yhtään mitään koko asiasta. Niin, joo, kyllä. Niin, ja niin kuin tässä nyt äsken just kuultiin, että jos tätä sosiaali- ja terveysministeriön materiaalia aiheesta sittenkin saadaan vasta joskus ehkä marraskuulla. Niin. Säkällä justiin se siinä vaiheessa, kun ehdokasasettelu on just kohta loppumassa. Niin, onhan se nyt vähän silleen absurdia, että voisi kuvitella, että tästä olisi tarvinnut niin kuin, ehkä valtionohjauksessa tuottaa vähän jotain parempaa tietoa, että ihmiset voisi niin kuin, ehkä innostua jotenkin. Joo, ja siis kyllä tämä Suomessa vielä tämä niin kuin valtionohjauksessa tiedon tuottaminen ja sen saaminen kansalaisille, niin onhan se ihan selkeästi lapsen kengissään se, että siis koko siinä prosessissahan on ihan selvästi semmoista, mitä mun mielestä piraattipuolueen asiantuntemus nimenomaan voisi tarjota. Niin, kyllä. Mitäs sitten, kun Helsinki on nyt jo oma hyvinvointialueensa ja Aplatti on siellä vahvasti niin kuin näissä terveyspalveluiden järjestelmässä mukana, niin mitä mieltä sä oot siitä, että olisiko se niin kuin hyvä, että mallinnetaan kaikkia tosi onnistuneita ratkaisuja ja jatketaan tämä koko Suomeen vai että... No ei kyllä missään nimessä. Kyllä mä mieluummin niin kuin näkisin, että siellä aluetasolla voitaisiin niin kuin valita ne ratkaisut sen mukaan, mikä ne sopii sinne. Niin. Et ehkä Helsingin se sopii, kun on vanha iso monoliitti ja 60-vuotiaat kooderit siellä meinteenemässä, mutta... Niin. Epähänäkätty töistä pulaa tehdä niille varmalle Fortranin ja koboliosaajille. Joo, niin mä oon ymmärtänyt, että se ei ole niinku ihan kauhean toimiva. Ja sitten mä oon niinku tavallaan käytännössä kokenut sitä, kun mä teen paljon töitä esimerkiksi Peijaksen sairaalassa. Ja niinku sairaanhoitajat puhuu välillä just tästä, että se on vähän tuskastuttavaa, että se ei ole kauhean joustava. Ja niinku, että sit... Aivan. Niin. Ja tokihan siis kyllähän sen ymmärtää, siis uudet teknologiat on aina riski. Ja siis kyllä se pitää ymmärtää, ja siis sama uudet poliittiset aatteet on näin riski. Niin kun me ollaan piraattipuolueena, niin me ollaan uusi poliittinen aate, ja sen takia meihin sitoutuminen on riski. Että siis se on niin kuin otettava vakavasti miten se vaikuttaa niin kuin ihmisten suhtautumiseen ja siihen, että kuinka valmiit ne on sitoutumaan sellaiseen. Että kyllä meidän täytyy olla viisaita tässä ja olla hyvin pragmaattisia. Tässä niin näissä tällaisissa tietokanta-asioissa kuin ihan niin kuin tässä poliittisessakin mun mielestä. Joo, kyllä. Ja siis mä oon enemmän ehkä törmännyt siihen, että joku, no tänään viimeksi kuulin, että ai joo, no sit mä katsoin sieltä teidän sivuilta, että enpä arvannutkaan, että tämä yhdenvertaisuusjuttuhan on tosi hyvä. Niin kuin, et kun ei sit vaan edes tiedetä kaikkea tietenkään, niin totta kai se johtaa siihen, että se on ylipäätään jo sit niin kaukasta, niin siinä ei välttämättä osata edes tarttua. Tässähän jäätiin siihen just, että käyttää sitä ennakkoluulottomasti lähteä ja just tästä niin kuin isoja kuin päätöksiä, niin just tärkeä ymmärtää se, että kun että miten nämä päätökset oikeasti syntyy tällaisessa tilanteessa, että kun ollaan sellaisen niin kuin, että meidän on pakko päättää usein jotain ja me ei voida niin kuin upota ihan loputtomasti sinne detailiviidakkoon ja siis siinä pitää vaan niin kuin yleensä olla ja ymmärtää se, että meillä on vajavainen tieto
että esimerkiksi just haluaa tällä hetkellä just tämä rokoteskeviittisyys, niin se on hirveän hyvä esimerkki siitä ongelmasta, mikä syntyy, jos me ei ymmärretä sitä, että meidän puutteellisen tiedon varassakin meillä on silti pakko ja järkevää, hirveän järkevää puutteellisen tiedon varassa usein tehdä päätöksiä. Niin, siis joo, että niinku tavallaan jotain on aina pakko tehdä. Ja että mun mielestä on hyvä tiedostaa, että itse, jos en ole perehtynyt vaikka just rokotteisiin ja lääketieteeseen, niin vaikka mä saisin sen kaiken data ja tutkimuksen, niin mä en välttämättä ymmärrä sitä. Että siitähän tarvii siis kuulla mieluummin sitä asiantuntijaa, joka myös ymmärtää, mitä se sitten niinku oikeasti tarkoittaa. Kyllä, ja siis sehän on nimenomaan se sun heuristiikka, että se sun täytyy ymmärtää, että mikä on se luotettavin heuristiikka, koska se sulle ei ole mitään, se on hirveä harha. Se, että sulla olisi mahdollisuus olla näistä niin päätettävistä asioista, varsinkin kun ne on tosi isoja, että sulla olisi mahdollisuus olla siitä 100-prosenttisen tietoinen siitä kaikesta. Kyllä. Ja sitten tavallaan tässä, kun me mennään esimerkiksi tähän sote-kenttään, niin itse näkisin just järjestöt aika isossa roolissa siinä sen tiedon tuottamisessa, kerta sieltä niin kuin tavallaan löytyy myös se tieto, mitä niiden ihmisten kanssa tapahtuu siellä arjessa. Että niin kuin sitä on ehkä mun mielestä vähän turhankin vähän hyödynnetty. Joo, kuulostaa kyllä tosi hyvältä pointilta. Niin. Ja sulla on ollut paljon näitä luottamustoimia ja nyt meidän hallituksessakin mukana. Joo, ihan tosi kiva. Joo, kiitos, kiitos. Tosi mukava olla, että tässä nyt nyyppäilen meneen ja tullaan tästä pikkuhiljaa mukaan, että kun poliittisella kentällä toimii, niin on mulle vielä niin kuin uusi juttu. Niin. Onko sulla jotain sellaisia asioita siis, että minkä takia sä oot halunnut lähteä vaikuttamaan? Olen mä sitä miettinyt pitemmän aikaa, mutta tuossa nyt on ollut tuota perhettä ja tuommoista noin, että ei ole silleen kokenut, että olisi aikaa siihen. Mutta siis filosofian ja tämmöisen yleisen niin kuin yhteiskuntamallinnuksen kautta niin kuin se on ollut mulle kyllä niin kuin silleen tärkeä asia aina, että se olen siinä mielessä onnekas, että olen oman kaveripiirin, jonka kanssa on mahdollista keskustella asioista ilman, että sinne hyppää joku antivakseri huutamaan täältä kurkkua, niin esimerkiksi oma somekin tällä hetkellä toimii sellaisena, että niin kuin puhutaan järkeä kavereiden kanssa, niin kyllä se aina tietyllä tavalla on ollut, mutta sehän on ollut semmoista harrastelua ja nyt että tässä sitten kokeilee vähän niin kuin, niin, että miltä tämä nyt oikeasti tuntuu, kepillä vähän jäätä. Joo, mutta on kiva, että niin kuin uskaltautuu ulos siltä omalta mukavuusalueelta, että lähtee just kokeilemaan jotain uutta. Ja sitten mä näkisin tässä niin kuin piraatit kuitenkin tavallaan hyvänä taustajoukkona, että jos meiltä menisi vaikka vähän vähemmän ehkä ehdokkaita kuin joltain valtapuolueelta läpi, niin meillähän on niin kuin aika massiivinen semmoinen tuki niin kuin myös ihan globaalisti siinä taustalla, vaikka ihan yhdelläkin ehdokkaalle, että niin kuin siinä mielessä mä näen sen tavallaan juuri vaikka sen tiedon hankkimisen kannalta aika niin kuin toimivana. Joo, ja kyllä siis piraattiliikkeellä alkaa nyt olla ikää, että tämä ei ole enää mikään niin kuin ihan täysin uusi ajatus, ja se alkaa pikkuhiljaa kiteytymään, että ihmiset on muutenkin jo tottuneet, ai niin se piraattiliike, että niin, mikä se nyt olikaan, pitää ottaa selvää. Niin, että tekijänoikeuksiin meitä aina jotenkin rinnastetaan ja kaikki aina kuvittelee, että me ei haluta niin kuin antaa vaikka kirjailijalle palkkia, ei se niin kuin pidä paikkaansa. Ehkä nämä niin kuin suuret, valtavat niin kuin yhtiöt on siinä enemmän semmoinen, että pitäisi niin kuin saada sen yhden ihmisen kyllä aina se palkansa. Nimenomaan, ja siis kun me ruvetaan miettimään tällä hetkellä, mikä on yhteiskunnan rakenne, että se, että edelleenkin niin kuin on uhka siitä, että esimerkiksi niin kuin Facebook ja Amazon alkaa käyttämään valtaa, joka on niin kuin täysin valtioiden vallan niin kuin yläpuolella, ja valtiot ei pysty tekemään mitään. Et niin. siinä se, tässä maailmanajassa on tilausta tälle piraattien ideologialle. Et siis se ei ehkä ole vielä kaikkien ihmisten tiedossa, mutta onneksi meidän kaltaisia ihmisiä, jotka tiedostaa tämän tulevaisuuden, ja sen sijaan, että ne vaan maalailee Bill Gatesista jonain ihmeen 5G-chippejä implanttaavana tyyppinä, niin sen sijaan me oikeasti otetaan selvä, ja meillä on ihmisiä, jotka oikeasti tietää ja pystyy niin kuin tukemaan päätöksentekoa tällaisissa asioissa. Niin, mä ymmärrän itsekin hyvin, että miksi mä oon liittynyt piraatteihin, ja sä tiedät kanssa sen,
Mutta jos on joku ihminen, kelle me ei olla niin tuttuja, niin mitä sä luulet, että miksi hän lähtisi vaikka äänestämään sua? Tai mikä saisi ihmisiä lähteä ylipäätään äänestämään? Niin, tosiaan joo. Se olisi kyllä tosi tärkeää äänestää näissä vaaleissa. Että vaikka tämä nyt onkin tällainen uusi systeemi, niin ehkä tässä nyt, kun se on uusi, niin tässä on ehkä suurimmat mahdollisuudet vaikuttaa just nyt. Koska nyt tämä järjestelmä on vielä joustavimmillaan ja me voidaan nimenomaan saada sinne niin kuin toimivia käytänteitä. Että jos piraatti pääsee läpi, niin silloin me voidaan hyvinkin ehkä vaikuttaa siihen, että saadaan nimenomaan just yksityisyyden suojaa, yhdenvertaisuutta, tukevia niin kuin toimintamalleja iskostettua sinne organisaatioon. Koska se ihminen, joka siellä on läsnä, niin se nimenomaan kantaa sitä lippua siitä, että tämä asia otetaan huomioon niin kuin päätöksen valmistelussa toisensa jälkeen. Niin, ja mä näkisin myös, että radikaalia avoimuutta, että nyt olisi mahdollisuus myös rakentaa semmoista hallintoa, että oikeasti sen rahan pitäisi niin kuin näkyä, että mihin se menee. Joo, siis kyllä mä näkisin sen tässä nyt niin kuin nimenomaan mahdollisuutena sen sijaan, että mä en näe sitä epävarmuutena, vaan mä näkisin sen myöskin niin kuin semmoisena mahdollisuutena, että tässä on niin kuin tämmöinen keihäänkärkitilanne. Niin, joo, kyllä. Sitten samaan aikaan, että nämä sote-vaalit ja ketä nämä asiat koskettaa, niin saattaa olla, no ehkä ne työntekijät tietenkin, mutta että mä tiedän, että Irlannissa on esimerkiksi ollut tällaista tutkimusta siitä, että siis vaan 30% niin kuin mielenterveysdiagnoosin saaneista on äänestänyt, kun he kokee, että se ei kosketa heitä. Voi olla, että muistan jonkun prosentin väärin, mutta siis ylipäätään on ongelma siinä se, että on niin kuin tavallaan niin syrjäytynyt yhteiskunnasta jollain tapaa ja ei koe itseään hyväksi tai arvokkaaksi, niin ei niin kuin koe, että olisi aihetta äänestää ehkä. Niin mä näen sen itse jotenkin vähän niin kuin tosi surullisena, mutta sitten myös niin kuin jotenkin sellaisena isona ongelmana, koska näiden ihmisten asema ei välttämättä parane, ellei niin kuin he myöskin äänestä. Mutta niin kuin, että onko sulla joku supertaika hyppysellinen jotain, millä me päästään tästä tilanteesta. No ei, mutta siis... Mä jo ajattelin, että kaivat taskusta jotain. Mutta siis ehkä tässä asiassa on hyvä olla hirveän pragmaattinen ja tajuta se, että ihmisen osallistumishalu yhteiskuntaan ylipäätänsä on verrannollinen siihen, miten se kokee olevansa osa yhteiskuntaa sinänsä. Että tässä asiassa, vaikka kuin yrittäisit vaikuttaa ihmisen äänestyskäytökseen, niin se ei välttämättä koskaan olisi mitenkään kuranttia sille ihmiselle se informaatio, mitä sä annat, koska se ei ylipäätänsä koe olevansa osa sellaista asiaa, niin miksi ei sillä ole mitään merkitystä sillä tiedolla sille. Että jos me halutaan tällaista, niin kyllä meidän täytyy sitten niin kun lähteä ratkaisemaan enemmän sitä osallistumisongelmaa siihen yhteiskuntaan ylipäätänsä. Kyllä. Tällaisessa esimerkiksi tietotekniset ratkaisut voi olla yksi mahdollisuus, mutta muutenkin sitten niin kun tällaiset niin kun uudenlaisen niin kuin sen vanhan niin kuin keskushallintoisen niin kuin sosiaalisuuden ja sellaisen niin kuin että mitkä on täällä, niin sen rajat ylittävä tapa olla sosiaalisesti muihin yhteydessä, niin tämmöistä vähän niin kuin ehkä niin kyllä ja osallisuutta niin kuin joka tasolla ihan niin kuin lapsesta lähtien tulisi niin kuin jotenkin korostaa ja tuoda enemmän esille. Jep. Että ihmisillä olisi myös semmoinen niin kuin että heillä on oikeus elämää ja niin kuin tehdä niitä päätöksiä muiden kanssa, että se olisi niin kuin, se muutos tapahtuu totta kai hitaasti ja siis on ymmärrettävä se, että kulttuurin yksi funktio on nimenomaan useimmiten painaa vähän jarrua, ettei ne kaikista kreeseimmät ideat tule käyttöön, mutta silti ne kreeseimmät ideat on tosi tärkeitä olla, koska sit niistä voidaan ammentaa sitten, että no mitte, tää oli hyvä idea, mutta mitä jos... Niin kyllä. Niin, että jos on esimerkiksi tällaisia, jotka menee eteenpäin, niin kyllä sen täytyy sen konservatiivin kanssa tulla juttuun. Joo. Se on hirveän tärkeä asia, koska siis sit se, jos sä saat sille vakuutettua, niin sen jälkeen se konservatiivi itse asiassa vakuuttaa ihan hirveän paljon enemmän muita ihmisiä, kuten me tiedämme, suuri osa ihmisistä on konservatiiveja. Siinä mielessä meidän täytyy tunnistaa tämä tilanne, missä me eletään. Niin, ja toi oli tärkeä pointti, että meidän tarvii kyetä se viesti viemään sillä tavalla myös perille,
että se tulee oikein ymmärretyksi. Ja siinä ehkä se yhteistyö ja joustavuus on aika tärkeää. Niin kun, että se, että vaan niin kun hakkaa nyrkkiä pöytään, niin harvoin tuo minkäännäköistä ratkaisua. Joo, siis se, että jos, niin kun, jos siinä neuvottelutilanteessa vastustaja menettää kasvonsa, niin silloin molemmat häviää. Sitten jos rupeaa miettimään, että minkälaisia voimavaroja meillä tässä on niin kuin valjastettavissa, niin se, että just että tämä nörttikulttuuri ja sellainen, mistä niin kuin piraattiliike ponnisti, että se on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin hyvin tärkeä osa meidän juuria, no lukuun ottaa merirosvoja tietenkin, hei, jarra, mutta se reaalimaailman tilanne on se että niin kuin nörttikulttuurihan on hirveän paljon niin kuin suurempaa niin kuin luottamusta ja sellaista niin kuin arvostusta nauttivan, niin kuin, mitä niin kuin nuorempi kansalainen on. Että se semmoinen, mitä munkin lapsuuden ja nuoruuden aikana semmoinen niin kuin nörtti ja halveksunta, niin siis kyllä se on niin kuin sellaista menneen talven lumia, mikä olisi ihan hyväkin karistaa niin kuin tästä harteilta, tästä meidän yleisestä niin kuin puheparresta ja piraattipuolueen imagosta. Niin, kyllä, joo. Niin, mutta ihmiset haluaa aina välillä nähdä jotenkin asioita niin yksioikoisesti, vaikka ne on se on se, niin kuin... se on se konservatiivisuus nimenomaan. Niin, kyllä, ne on monitahoisia ja että sitä pitää ehkä tietoisesti pitää mielessä. Joo, siis kyllä mä näen sen tässä näin, että meidän täytyy olla sellainen niin kuin määrätietoisia niin kuin tienraivaajia, jotka kuitenkin osaa keskustella niiden kotona pesää kunnossa pitäjien kanssa. Et siis meidän on ymmärrettävä se, että me seilataan sillä piraattilaivalla tuolla noin vaarallisilla vesillä. Me löydetään sieltä niinku kraakeneita ja tapetaan, sleijataan niitä ja tuodaan, että hei, tässä ostat kraakenin lihaa. Että maistapa tätä, mitä toi on, en mä ikinä maistu. Tää on hyvä oikeesti. Niin, mä en koskaan maistanut tätä. Niin, siis se, että se fiksu tyyppi ymmärtää sen, että okei, mä myyntän sille jollekin muulle, se tarjoaa mulle paremmin hinnan. Et siis silleen, mut sit se on, että pitäisikö munkin ostaa tätä krakenia ihan, sehän joku muukin syö. Niin, mä tiedän, viileä krakenia täällä jossain Suomenlahdella sitten, joo. Joo, tosiaan niin kyllä mä näkisin, että se, että mitä pitemmällä me mennään, niin sitä enemmän niin kuin nörttikulttuuri tulee tähän niin kuin yleiseen niin kuin konservatiivisuuteen mukaan. Niin. Se nörttien arvostaminen justiinsa, että kyllä niin kuin, vaikka Trumpi ei sitä myöntänyt, niin kyllä sekin oli aika nörteistä riippuvainen tolleen noin. Se että pikkuhiljaa niin kuin aina, että jos me halutaan puhua konservatiivien kieltä, niin kyllä meidän pitää silleen niin kuin, meillä on mahdollisuus niin kuin jatkuvasti paremmin ja paremmin tämän meidän, ihan kun vaan aikakin menee eteenpäin, niin se nörttikulttuuri voi olla semmoinen niin kuin eteenpäin vievä voima meillä, että se niin kuin siellä taustalla poistaa niitä raja-aitoja tämän pirakoren niin kuin hyväksyttävyyden alta, koska me kaikkihan me tiedetään piraatteina, että pirakore on hirveän käytännöllinen periaate. Niin. Mutta sitten samaan aikaan mä huomaan, että onhan tässä niinku nykyaikana, että kaikki tietää vaikka just tekijänoikeuksista, koska vaikka Instagram ja niinku että ei vaikka silloin, kun on tullut vaan pelkkiä sanomalehtiä joskus, niin ei kukaan ole ymmärtänyt sitä asiaa niin samoin kuin se on nyt, niin jotenkin, että kaikki tietää siitä. Mutta sitten samaan aikaan kaikki luovuttaa oman yksityisyytensä pois ja siihen niinku noin vaan. Niin sit siinä on niinku paljon semmoista ristiriitaa siinä, että niinku millä tavalla ihmiset suhtautuu siihen, mutta siinä on niinku ehkä ainakin jonkunlaista muutosta jo, että ihmiset osaa ruveta niinku huomaamaan, että se ei ole ehkä ihan niin yksioikoista, että kaikki avaimet vaan annetaan tänne maailmalle. Kyllä joo. Ja me ollaan varmasti näkemässä siitä siinä esimerkiksi niin kuin Facebookin maine alkaa vaan tahrintua enemmän ja tällaista niinku lieveilmiöitä siitä sinänsä niin kuin, että ihmiset alkaa tajumaan, että ehkä mun ei kannata heittäytyä ihan niin kuin tosta vaan mihin tahansa vaan. Kyllä se semmoinen niin asia, mistä piraatit on tosi pitkään puhunut. Niin kyllä. Ne on kerennyt jo kasvaa vaan niin isoiksi ja hallitsemattomaksi tavallaan, että siinä on vaikea tavallaan tuottaa mitään. Mutta että toivottavasti se niin kuin tavallaan ehkä just tämmöisen kulttuurillisuuden kautta muuttuu, että ihmiset rupeaa pitää vaikka oikeampana sitä, että he saakin pitää oman yksityisyyden. Kyllä. Joo. Näin on. Tällähän me niin ehkä parannettiin koko maailma tässä jo. Niin sä puhuit äsken siitä pirakoresta, niin voisit sä avata vähän sitä niille, jotka ei vaikka ole ollut konseptin kanssa tekemisissä. Niin, siis
se tietenkin varmaan Richard Falkvingen tästä Pirateviilistä kannattaa käydä katsomassa netistä ja haluaa tarkempia. Niin, niin se siis tämä yhdenvertaisuus ja kaikkien toimijoiden ottaminen mukaan, tämä järkevä lainsäädäntö, teknologisesti voimaantuminen ja Apple-välineiden käyttäminen ja siis se, sen niin kuin olemassa olevan systeemin virittäminen parempaan kuntoon myös, ettei ei olla myöskään heittämässä niin kuin asioita romukoppaan, vaan nähdään siitä ne parhaat puolet humanistisesti, tasavertaisesti, yhdenvertaisesti ja pyritään kehittämään sitä niin kuin eteenpäin sitä toivommaksi järjestelmäksi. Ja niin, joo, kyllä. Ja itse mä fanitan tämmöistä hierarkiatason madallusta siinä tavallaan, että mitä mä oon itse koettanut tässä tuoda meille. Että näkyy ihan meidän puolueen toiminnassa myös niin kuin monella tavalla kaikki tämä. Tai se läpinäkyvyys, että meidän ihan mitä vaan voi käydä katsoa Piraattivikistä, että no kaikki siellä. Niin. Joo, ja siis se just, että mitä useampi toimija me saadaan valjastettua siihen niin kuin järjestelmän päivittämiseen, niin sitä niin tehokkaampi se on. Joka ikinen hylätty aivo on menetys sille, että meillä on tehokkaampi hallintojärjestelmä ikään kuin. Menetetyt aivot. Niin, siis jokainen, joka päättää, että mulla ei ole, mä en halua olla politiikassa mukana, on periaatteessa menetetty. Kyllä. Niin. Sitä linjaa, että mitä useampi tyyppi me saadaan tähän systeemiin mukaan, niin sitä parempi. Niin, kyllä. Nyt kaikki isoin Katrain ehdolle ja äänestämään myös sitten. Olisiko sulla jotain viisaita finaalisanoja vielä tähän? Jaa, finaalia ei olekaan. On vaan prosessi. Tästä ei nyt näy mun hymyä, mutta mä voisin ehkä piirtää sen tähän sitten. Kiitos. Kiitos kovasti, että mä sain haastatella sua tänään ja että päästiin tänne tapaa Järvenpäähän. Joo, ja tosi paljon nyt oikein hyvää Suomen kiertuetta ja onnea ja turvallista matkaa. Kiitos. Tästä oli tosissaan kiva aloittaa ja lähdetään tästä eteenpäin. Kiitokset tästä Järvenpään kokemuksesta ja me siirrytään pienien keskustelujen kautta tuonne ulos.